Liikuntakeskus Hutuunkin on tarjonnut harrastusmahdollisuuksia jo 20 vuoden ajan Jyväskylän seudulla ja kolmesta lajista aloittanut liikuntakeskus tarjoaa tänä päivänä 20 lajia. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Hutuunkin toimintaan. Hutuunkin on ollut täällä Jyväskylässä jo aika pitkä aikaa, mutta mitä voisit kertoa Hutuunkin historiasta? No kaikkia tietysti kiinnostaa jollakin tavalla tämä rakennuksen historia, eli tämähän on SOK vanhaa teollisuusaluetta, missä me nyt ollaan. Itse Hutuunkin rakennus on vanha puutavaravarasto, joka tehtiin 50-luvulla. Ja 50-luvullahan tämä saikin lempinimen messukeskus, koska silloinen Helsingin messukeskus olisi mahtunut tänne sisälle. Eli Hutuunkin rakennus oli siihen aikaan ja nytkin kuuluu varmaan suurimpien käsimuurattujen tiilirakennusten joukkoon. Eli Hutuunkin ulkoseinät on sen takia museoitu. Ja täällä on sitten tämmöinen liikuntakeskustoiminta alkanut silloin parisenkymmentä vuotta sitten. Silloin sen lautavaraston historia loppui tuonne 70-luvun loppuun, jolloin SOK lopetti toimintansa täällä. Kaikki toiminta totaalisesti pistettiin poikki ja rakennus oli tyhjillään 80-luvun. Ja sitten 90-luvun alussa sitten paikalliset ihmiset halus liikuntapaikkoja ja samaan aikaan sitten Jyväskylän keskustassa oleva kupla puhkesi ja sitä kautta kenttätarve oli suuri, niin paikallinen rakennusfirma osti tämän kiinteistön ja muutettiin sitten tämmöiseksi palloilukeskukseksi, jossa oli alun perin sulkapallo, tennis ja squash-toimintaa. Mitä lajeja täällä sitten tänä päivänä on mahdollista harrastaa? No tosiaan siitä alkuperäisestä kolmen lajin valikoimasta ollaan nyt sitten päädytty tämmöisen parinkymmenen lajin valikoimaan. Eli tosiaan nyt ollaan tässä meidän golf-alueella. Golf on nyt pari vuotta ollut meille nyt tämmöisenä isona lajina. Ja sitten meiltä löytyy tosiaan seinäkiipeilyä, keilailua, pöytätennistä. Sitten on joukkuelajeja, eli salibändi suurimpana, mutta sitten meillä pystyy pelaamaan koripalloa, lentopalloa, korfpalloa ja sitten intercrossia. Ja niin kuin välineenä löytyy suoraan tällaiset lajit. Toki meidän kentät antaa mahdollisuuden sitten monelle muullekin lajille. Sitten meiltä löytyy oma ryhmäliikunta, tämmöinen tanssillinen jambaila ja tämmöisen latinalaisen musiikin ympärille rakennettu ryhmäliikuntatunnit. Ja siinä on oikeastaan niin kuin ne päälajit. Nyt uutena lajina meillä tuossa nyt tuohon meidän ulkotiloihin tulee minigolf. No mitenkä sitten, jos on hieman vaikeutta valita lajia, niin mitenkä ohjeistaisit ihmistä tutustumaan eri lajeihin, mitä teillä on tarjolla? No tietysti meiltä nettisivulta voi vähän katsella, että minkälaista lajivalikoimaa meillä on, mutta tietysti yhteydenotto. Eli järjestetään tutustumista lajeihin ihan yksittäisille ihmisille ja ryhmille. Ja silloin tietysti yhteydenotto meille, niin sitä kautta pääsee eteenpäin ja pystytään menemään ihan alkuopetuksesta ihan huippuvalmennukseen. Ja tietysti niin kuin yrityksille paljon järjestetään erilaisia tykypäiviä ja tämmöisiä, missä sitten voidaan vähän miettiä sitä työhyvinvointia ynnä muuta, miten sitä siellä työssä sitten jaksetaan. No teillä oli siis rakenteella tuohon ulos minigolf-rataa, mutta minigolfin lisäksi, niin mitä sitten on tulevaisuudessa suunnitelmissa tai miltä tulevaisuus näyttää? No kyllä alan tulevaisuus näyttää ihan hyvältä, mutta se mitä me tehdään, niin sehän riippuu tietysti ihmisistä ja ihmisten mielenkiinnosta. Eli me ollaan niin kuin tähänkin mennessä ollaan sopeuduttu siihen, mitkä asiat ihmisiä kiinnostaa ja niin myös tulevaisuudessa. Eli tämä minigolfkin on sellainen tarve, mikä on havaittu, että ihmiset haluaa kesällä tämmöistä ajanvietettyjä aktiviteetteja. Ja Jyvässeudulta oikeastaan tämmöinen varsinaisesti minigolfiin keskittynyt alue puuttuu. Eli meillä on tarkoitus tehdä siitä tosiaan tämmöinen viihtyisä, puistomainen, maisemoitu minigolfkenttä. Ja sitä kautta saadaan niin kuin tavallaan tätä kesätoimintaa aktivoitua. Samalle alueelle meillä on paljon suunnitelmia. Eli kuka ties siellä jonain päivänä on maahuimalla ynnä muuta vastaavaa, että kunhan nyt tämä jäänikuinen moottoritieprojekti saataisiin tuosta nyt jaloista pyörimästä, että se vähän häiritsee nyt tämän alueen suunnittelua, mutta sisätiloissa tietenkin sitten mennään tosiaan sen mukaan, minkälaisia trendejä liikunnassa
tulee. Me ollaan hyvin muuntautumiskykyisiä. Nyt ollaan saavuttu tänne Hutungin valtavan korkealle kiipeilyseinälle ja valjaat on jo tässä valmiina, mutta minkälaisen alustuksen voisit seinäkiipeilystä antaa, Jukka? No joo, eli tuolla perusteella voisi sanoa, että tervetuloa Mount Hutungiin. Kiitoksia. Eli Suomen korkeimpaan sisävuoristoon. Meillähän korkein seinä yltää 7-kerroksisen kerrostalon korkeita, että semmoisessa sfääreissä ollaan nyt. Tämä jo luo pienen pohjan sille, että kiipeilyä ei tässä muodossa, että lähdetään ylöspäin kiipeämään, niin voi ihan itsenäisesti tehdä, että siihen tarvitaan sitten varmistusvälineitä ja taitoja, että ei satu vahinkoja. Mitkä on semmoisia hyviä asioita muistaa silloin, kun on aloittelemassa seinäkiipeilyharrastusta? No, turvallisuus edellä mennään kiipeilyssä, eli ei kannata ottaa minkäännäköisiä riskejä. Et tosiaan jo välineiden käyttö, se pitää olla idiootti varmaan, eli suurin osa kiipeilyssä niin sisällä kuin ulkona tapahtuvista onnettomuuksista tapahtuu siitä, että ei osata käyttää välineitä tai ollaan huolimattomia välineiden käytössä. Mutta nyt sä oot tullut tänne ja nyt lähdetään tosi toimiin. Ja tosiaan sulla on kiipeilykengät, valjaat, jotka on tämmöinen perusvarustus. Sitten kun lähdetään köysikiipeilyyn, niin tarvitaan sitten karabiineja, eli tämmöisiä sulkurenkaita, joiden avulla nyt sut kiinnitään tuohon köyteen. Ja mä taas kiinnitän itteni toiseen päähän köyttä. Mulla on tämmöinen jarrulaite apuna, jolla mä pystyn sitten laskemaan sut turvallisesti alas tuolta ylhäältä. Eli sitten kiinnitetään sinut tähän köyteen. Joo. Suljetaan tää sulkurengas niin, että se pysyy kiinni. Ja nyt se on vahvimmillaan, kun se on kunnolla kiinni. Kiristää niitä ei kannata, koska se taas saattaa haitata niiden aukaisemista sitten hätätilanteissa. Sitten laitetaan köysi tähän jarruun ja sitten mä kiinnitän itseni samaan köyteen. Että tää on nyt se turvallisuustekijä, että me ollaan tämän saman köyden molemmissa päissä. Ja aivan. Mä sitten kiristelen tätä köyttä, kun sä kiipeät ylöspäin. Joo. Ja sitten kun väsähdät tai et halua mennä ylöspäin, niin sitten istahdat siihen valjaisiin ja mä lasken sut alas. Kiipeillä jaloilla ylöspäin. Ajattelet, että menisit niinku tikapuita ylöspäin. Ja siirtelet käsiä vaan sen verran ylöspäin, mitä tarve vaatii, että pystyt taas siirtämään jalkoja. Et monetkin ajattelee niin päin, että käsillä pitää mennä ja jalat raahautuu perässä. Ja. Silloin se väsyminen tulee tosi nopeasti. Okay. Eli mahdollisimman vähän käsien varassa, mahdollisimman paljon jalkojen varassa, niin silloin homma toimii. Mitenkäs sitten, mitä sanot sellaiselle harrastajalle, kuka pelkää korkeita paikkoja? No silloin tietysti se, että voi siinä alhaalla kokeilla sitä köyden kestävyyttä, että miltä se tuntuu. Se antaa semmoista rohkeutta ja toinen, että ei kannata kurkistella alaspäin, niin silloin ei tuu sitä, koska sä oot lähellä seinää, sä et tavallaan sitä korkeutta tiedä, jos et sä kurkistele tänne alaspäin. Mutta se on tottumiskysymys, että paljon on sellaisia asiakkaita, joilla on korkean paikan kammoja. Sitten sitä lähdetään kiipeilyn avulla tavallaan niin kuin lieventämään. On jopa sellaisia, jotka on ollut jossain ryhmäkiipeilyssä ja sitten huomannut, että ei uskalla mennä. Ja sitten kun on juteltu, niin sitten on tullut se, että haluaa tulla kokeilemaan, että lähtisikö se korkean paikan, kun lievenisikö se jollakin tavalla. Ja joistakin on tullut sitten ihan kiipeilyharrastajia sitä kautta. Kiipeilyvaljaat on vaihtunut keilailukenkiin ja nyt ollaan saavutettu tänne Hutungin keilaradalle. No niin, nyt päästään vähän erilaisen lajin pariin ja ollaankin nyt sellaisen lajin parissa, joka on ensimmäinen sellainen laji, mikä on tämmöinen viihdeurheilulaji. Aivan. Maailmassa. Okei. Eli keilailun vanhimmat löydökset niin kuin lajina on tuolta Egyptin pyramideista noin 5-6 000 vuoden päästä. Tai sen verran aikaa on vierähtänyt niin kuin tämän lajin parissa. Eli ilmeisesti on kysymyksessä sellainen laji, joka on mielenkiintoinen, koska se edelleen on laji, joka kiinnostaa. Keilat on kaukana ja niiden kaatamiseen tarvitaan pallo. Palloja aloittelijoille löytyy
yleensä kaikista halleista. Eli palosta löytyy 3 reikää, 1 peukalolle, 2 sormille. Ja kun etsitään itselle palloa, niin ensin lähdetään etsimään peukalon mukaan. Joo. Eli peukalon pitää mahtua kokonaan peukalon reikään, tuntua silleen mukavalta, ei liian väliä, ei liian tiukka. Seuraava kriteeri on reikien etäisyys toisistaan. Jokaisella meillä on erikokoinen käsi. Niin laitetaan se peukalo sinne peukalonreikään ja käämmen tähän pallon pintaan. Niin silloin nämä keskimmäiset sormet, jotka menee tänne sormireikiin, niiden keskimmäiset nivelet pitäisi olla näiden reikien kohdalla. Mm. Sitten testataan, että ne reijät on sopivan tuntuisia. Ja sen jälkeen sitten pannaan rohkeasti kaikki nämä sormet tänne reikiin, jolloin kämmenen pitäisi olla tässä pallon pinnassa. Ja kun pallo roikkuu täällä vapaasti suoralla kädellä, niin se pysyy siinä ilman ylimääräistä puristusta. Aivan. Silloin me pystytään rennosti heiluttamaan palloa, joka on sitten taas keilailussa tärkeä. Eli nyt jos me lähdetään niin kuin tämän suorituksen vaiheita käymään läpi, niin tosiaan kun ensimmäinen askel otetaan, niin samanaikaisesti laitetaan tämä pallo liikkeelle. Ja se laitetaan tällä ei-keilaavalla kädellä. Eli tavallaan heitetään se pallo sinne heiluriin. Eli ensimmäinen askel, toinen askel, kolmas askel, neljäs askel ja viides askel. Eli tällä tavalla se menee. Nyt sitten pitää ottaa huomioon, että kun meillä on painava väline, niin näin niin kuin minä tein sen, niin sitä ei tietenkään voi tehdä sitten suorituksessa, vaan se pallo heiluu ja se askelikko pitää rytmittää sen heilunnan mukaan. Eli ollaan vähän niin kuin tanssiparketilla. No. Orkesteri on tässä ja siihen pitää mukautua. Ja se näyttää tältä sitten kun se tehdään tämän pallon tahdissa. Eli 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt. Joo. Hidas, nopea. Okei. Hidas, nopea. Hyvä. Nyt vielä lyhennät niitä hitaita. Joo. Ne on vähän liian pitkiä. Noin. Hienosti. Mutta nyt rauhalliset, lyhyet askeleet ja hidas. Sitten sulle jää aikaa niille nopeilla askeleilla passata tuonne viivalle. Nonni. Sä menet vähän liian lähelle, kun sä olet liian pitkiä siinä alussa. Joo. Hyvä. Yes. Nyt se oli rytmisesti hyvä ja no askelpituudet oli hyvä. Joo, kovasti ohjaantuu tuonne. Joo, se johtuu vasemmalle. Se on siitä, että sä tykkäät sitä pallosta vähän liikaa, eli päästä se vaan ajoissa sinne. Eli niin kuin mä sanoin, se tähtääminen tapahtui tässä alussa. Aa, niin. Eli tässä tapahtui tähtääminen ja sitten vaan annetaan heilattaa ja päästetään se. Justiisa. No niin, kokeillaan. Joo, hyvä.